Joo, taidonäyttely nyt on ohi 2 päivää sitten ja ajattelin nyt sitten vähän kertoa jälkeisiä tunnelmia, kun taisin kanavalla tai edellisellä videolla siitä jo mainita, että tuun tekemään tämmöiset jälkipyystit. No, miten se nyt sitten menikään? Mä olin laittanut ylös ennen taidenäyttelyä mun someseuraajien tiedot, eli kuinka monta seuraajaa missäkin kanavalla on. Facebookki, se nousi 5 seuraajalla, noin. En muista tarkkaan numeroita, mutta noin 5 seuraajalla. Instagram, 12 seuraajaa. Twitter, 0 seuraajaa. Streets, 3 seuraajaa, mutta se on tullut liven kautta. YouTube, 20 seuraajaa. Sekin on tullut jostain toisesta kautta. Toisesta kautta kuin taidonäyttelyn kautta. Kikki. Se on noussut ainakin 15. En muista muita. Oliko muita kanavia? TikTokki. Se oli noussut 3. Eli niin kuin sinänsä aika vähän, kun miettii Facebookia ja Instagramia, että kun se on semmoinen kanava, mikä tavoittaa niin kuin nuorista niin kuin vanhuksiin. Jompaa kumpaa tai molemmat ikäluokat käyttää, niin ne olisi niin kuin helposti saavutettavissa. Mut ymmärrän kyllä sen, että mun kanavaa ei halua seurata, jos ei tykkää mun touhuista tai mun taiteesta, niin ymmärrän kyllä, miksi ei ole tullut lisää seuraajia. Tai ne ei ole vaan huomannut, että mulla on Instagram-tili. Mä myös oon saanut semmoista palautetta justiin taidenäyttelyn pitäjältä, että siellä on käynyt myös hotellin asiakkaan lisäksi myös kaupungin museon työntekijöitä katsomassa. Ja jos mä nyt oikein muistan ja tiedän heidän työntekijöiden nimet, ne on myös kirjoittanut kivoja positiivisia kommentteja siihen vieraskirjaan. Varsinaista taidenäyttelyn kävijämäärää ei tiedetä, koska kaikkihan ei kirjoita vieraskirjaan käyneensä näyttelyssä. Mutta vieraskirjasivut on täyteen kirjoitettu 5 sivua, mikä on mun mielestä tosi kiva. Ja siinä on tullut tosi hienoja tai semmoisia niin kuin tsemppiviestejä. Että tosi hienoja tauluja, jatkaa samaa malliin. Ja sitten jotakin, että susta kuullaan vielä, jotakin semmoisia kommentteja oli. Ja sitten kaverit on laittanut, että upeita tauluja, mä oon nähnyt ne kyllä useamman kerran. Että jotakin tommosia, en mä muista tarkkaan sanasta sanaa, mitä siellä lukee, mutta kiitos niille, jotka kävivät taidenäyttelyssä. Kiitos mun tukijoukoille, kiitos mun assistenttivalokuvaajalle, joka otti hyviä kuvia sekä videointi niin kuin markkinointia varten. Ja tosiaan sekin minä mielisin jäädä sanomatta, että 0 myyntiä. Mutta mä periaatteessa voitin siinä, että mä sain näkyvyyttä. Mutta ei niin paljon kuin mä odotin, mutta sain sentään näkyvyyttä ja se on hyvä, että järjestetään taidenäyttelyitä, että saa sen näkyvyyttä. Koska se on yksi keino, miten saada taiteiden näkyvyyttä, on se, että sä pidät taidenäyttelyä, markkinoit sun taidetta, verkostoidut muiden taiteilijoiden kanssa ja näin edespäin, niin eikö vaan uutta näyttelyä sitten kehiin. Tai pitää suunnitella uutta näyttelyä. Joo, eli tosiaan muihin aiheisiin. Mä oon tässä nyt pitänyt, en tiedä onko mut edes huomattu, että mä oon pitänyt tämmöstä pientä luovaa taukoa YouTubesta, no luovaa taukoa. Taukoa vähän YouTubesta, että mä en oo oikein kattonut mitään kenenkään liveä, enkä multijuttua, enkä niinku tommosia. Et mä oon keskittynyt vaan tosiaan mun uudestaan kanavan suunnitteluun, mun taiteeseen. Niin toi tauko teki niin tosi hyvää
Okei, kyllä mä nyt olen julkaissut tauon aikana niin kuin matskua YouTubeen. Mutta tosiaan mä olin kirjoittanut postauksen siitä, että se tosiaan ei ollut mikään aprillipila. Tosiaan postauksen mun kanavalle siitä, että mä oon menettänyt mun punaisen langan tässä mun kanavalla. Okei, on ollut tosi mukavaa olla noissa multiliveissä ja tehdä liveä niin kuin mun taiteesta, tai siis tehdä liveä YouTubea ja näin. Mutta näin suoraan sanoen mä oon nyt vähän kyllästynyt tohon meininkiin. Mä en jotenkin jaksa enää sitä meininkiä, kun tosiaan kun sanoin, olen menettänyt sen punaisen langan, koska mä tulin YouTubeen sen takia, että mä haluan näkyvyyttä mun taiteen. Että ihmiset näkee mun taidetta, eikä vaan se siitä, että mä oon jostakin toisen kanavalta tullut niin kuin nähdytyksi. Mikä on taas ihan ok sinänsä, kun miettii, että mä saan näkyvyyttä ja seuraajia siitä, kun mä oon toisen kanavalla ollut kommentoimassa tai ollut livessä tai tehnyt multia ynnä muuta juttuja. Mutta tosiaan nyt haluan miettiä kanavaa uudestaan sillä, että mä teen vaan taiteen liittyviä juttuja, videoita, mutta en tee noita livejä enää muuta kuin Kikin ja Switchin puolella. Eli jos sä haluat nähdä mun live-touhuja, mikä niinku liittyy just taiteeseen tai jotenkin musiikkikulttuuriin ynnä muuta saisi share, niin seuraa siellä. Mä voin kyllä tulla niinku vieraileva tähtenä jonnekin multiin tai kommentoimaan jonkun live-juttuihin, mutta omaa mä en enää tee. Kikissäkin pystyy tekemään nykyään multia, että jos joku oikeasti haluaa, että mä teen multia, niin menkää sitten Kikkiin, koska Kikissä mä voin kuunnella musiikkia ja kertoa vaikka mun omista musiikkitoiveista tai näyttää jotakin pätkiä, missä ei ole sitä tekijäoikeussuojalakia ainakaan vielä. Niin mä suosittelen kyllä ottaa ne kanavat haltuun. Mutta tosiaan mä yritän nyt keksiä myös uutta sisältöä tähän mun kanavalle, kun mä tosiaan olin laittanut sen kuiskauskauhujutun. Katsotaan tuleeko sitä hitti vai onko se täysin huti, please kertokaa. Niin jos se on oikeasti hitti, niin mä keskityn ja tuotan sen paljon paremmin. Toi ensimmäinen video oli vaan tommonen niin testivideo. Ja sitten on tulossa semmoinen tosi kiva 3-sarjainen videokoostumus, mikä mä oikeasti on upponut tosi paljon aikaa, että ottakaa sekin huomioon siitä, että mä oon tehnyt sitä kyllä tosi kauan ja paljon. Ja suunnitellut sen oikein tarkasti, niin torstaina, en muista mikä päivä se oli. Mut kuitenkin on tulossa semmoinen 3-jaksoinen videokoostumis, niin hyvä kannattaa odottaa sen mä sanon paljastan. Ja sitten kun mä olen nyt ruvennut taas säästämään rahaa sille, että mä lähden reissuun, en vielä paljasta, eli ehkä joku on ottanut jo korviin, millainen reissu mä oon tekemässä taas tässä syyskuussa, niin siihenkin tulee sitten erilaisia, tai siihen kanavalle tulee siihen reissuun liittyviä juttuja. Mutta kannattaa, jos et ole tilannut tätä mun kanavaa vielä, niin kannattaa nyt sitten tilata, koska tää kanava muuttuu nyt täysin erilaiseksi. Ja ymmärrän kyllä, jos ei kiinnosta enää katsoa mun touhuja, niin eikä halua seurata, niin ymmärrän kyllä, jos ei halua seurata. Ei, se ei ole minulta pois ollenkaan. Mulla on ihan sama, kuinka paljon ihmisiä mä seuraa. Vähän teen itseni takia tätä somejuttua. Mulla on ihan sama, katsoako ketään vai ei. Mutta it's up to you what you wanna do. Mut joo. Mulla on tossa lattialla yksi taideprojekti. Huomasin sen näyttelyssä, että se ei ole ihan täysin suora. Niin katsotaan, saanko mä sen suoraksi sen taulun, ja jos en, niin mun täytyy sitten tehdä se taulu periaatteessa ihan uudestaan, tilata uudet puukiilat siihen, mikä on tosi harmi, että se on mennyt noin, mutta mulla ainakin on tekemistä, että se just, että mulla mä oon sellainen ihminen, jos kukaan ei ole vielä tiennyt, että mä keksin itselleni tekemistä. Ja nytkin, mulla on tekemistä, kämppä täysin sotkunen, vaikka mä sen eilen siivosin.
Mutta tietää sen, että minä en osaa olla siisti ihminen. Tai siis, tai onhan mä oikeasti cool. Mutta silloin niin en osaa olla täysin siisti. Miten se nyt sanoo? Koittakaa ymmärtää. Mutta ei mitään, mä jatkan hommia ja tehkää te, mitä te teette. Nähdään taas.